Moi vaan. Saatiinkin niin paljon kysymyksiä, joihin vastattiin jo edellisessä jaksossa. Mutta kun kysymyksiä tuli niin runsaasti, niin myös tässä videossa vastaamme teidän katsojien kysymyksiin. Osa koskee puutarhanhoitoa, osa koskee ylipäätänsä tubettamista. Tämä video todellakin siis keskittyy teidän esittämiin kysymyksiin ja meidän antamiin vastauksiin. Seuratkaa mielenkiinnolla, oli hyviä kysymyksiä. Julkaistaan tällainen välivideo tässä vaiheessa, kun kysymyksiä tuli niin paljon. Ja vajaa viikon päästä lauantaina taas sitten muuta puutarha-asiaa. Pysy mukana, moi moi! Aloittelijoille erikoisemmat vinkit, mitä kokeilla. Joo, aloittelijalle erikoisemmat vinkit, mitä kokeilla. Tässä itse asiassa kysyjä oli maininnut, että hän ei ollut esimerkiksi tuosta köynnyspinaatista tiennyt. No se on varmaan yksi semmoinen itse asiassa ihan mahtava perinnekasvi monivuotinen, mistä saa satoa. Valkosipulia kyllä kehottaisin laittamaan. Mm. Se ei ole ehkä erikoinen. Tietysti mikä on erikoinen? Hei, merikaali, kokeilkaa. Ja ylipäätänsä no se siis metsästäminen on jo työ ja tuskan takana, että sitä löytyy siemenenä jostain. Joo. Ja sitten riippuu tietysti missä päin Suomeen asuu, mutta sitten lämmin suositus jotenkin päärynä. Niitä aika harvalla on kuitenkaan puutarhassa. Mä en kirsikoista niin välitä, mutta päärynä on kyllä aivan ihana. Ja sitten erikoisemmat, niin ainakin nyt tänä vuonna, mitä me kokeiltiin näitä amppelimansikoita ja amppelitomaatteja, että niin kuin jos erikoisuudella haetaan vähän erilaista kasvutapaakin. Mm-hmm. Mun mielestä toi, mikä nyt on näyttäisi onnistuneen, niin ruusukaali, se kasvaa niin eri lailla, kun se kasvaa ylöspäin, niin se tuo vähän näyttävyyttä siihen pienempäänkin viljelysalapenkkiin. Joo, ja sit mä oon ainakin itse aika ihastunut tuohon Kiinan kaaliin, että sitä voi niinku vokata tuossa muurikalla ja tehdä semmoista kevyttä kesäruokaa. Ja Se on niinku tosi hyvää. No sitten ehkä mun mielestä ne on kauniin näköisiä, siis vartetut marjapensaat, mikä on siis yksi varsi, missä on, jos haluaa. Esimerkiksi semmoinen menisi kukkapenkissä niin ja tuottaisi samalla satoa. Ehkä tosta. Noilla kun lähtisi liikkeelle, niin joo, ja sitten köynnöksistä voisi nostaa ehkä sitten vielä monivuotinen, niin viiniköynnös, siis rypäleitä. Viinirypäle. Silka tai vastaava tämmöinen lajike suosittelen, mitkä kestää sen 20-30 pakkasta, niin ei jää harmittamaan sitten jonain vuonna, kun se ei nousekaan. Muutama vuosi menee, kun se juroo, mutta sitten se lähtee kovaan kasvuun ja satoa valtavasti. Tulee tosi paljon viinirypäleitä, että sitä kandee kokeilla. Joo. Eiköhän siinä ole jokunen vinkki. Toivottavasti on jotain uutta ja semmoista, mistä ei ole aikaisemmin ajatellut, että saa inspistä. Onko teillä inhokkikasveja tai joku, joka vaan ei ole teidän juttu? Onko meillä inhokkikasveja? No, voi siellä jotain olla, mitä ei nyt sit ihan ehdoin tahdoin ole haluttu hommata. No mulle tulee siis ei yksittäistä kasvia, mutta mulle tulee värit. Mä rakastan pastelivärejä, siis pinkkiä, vaaleanpunaista, pehmeitä. Mm, pehmeitä tai miten näitä sanotaan? No semmosia murrettuja värejä. Niin, murrettuja värejä. Joten esimerkiksi kirkas punainen, niin ei. Et nyt kun mä kasvatin noita ahkeraliisoja siemenestä, mä valitsin semmosen pastellilajitelman. Niin tiedätkö, että ne 4 taimea, mitkä sit lopulta jäi henkiin, kirkkaan punaisia. Mm. Mä inhoon niitä. Niin, no et sä niitä ostais kukkakaupasta. En ostais, tai puutarhalta, jos en saisit valita. Joo, mutta ei meillä kyllä varmaan mitään sellaista inhokkikasvia. No se, mitä mä en viljelis, mä en tiedä edes onnistuuko se Suomessa, en ole koskaan tutkinut, niin varsiselleri. Ei ole meikäläisen suosikki. Niin, jossain ruuassa, niin Joo, se jostain syystä ei niinku oo, mutta
Ei meillä muuten varmaan ole kyllä mitään sellaista, ei, et mitä kartettaisiin. Enemmän tulisi jossain, niin kuin jossain tilanteessa, voi tulla vastaan, että näkee jonkun kasvin ja ajattelee, että no, et toi ei välttämättä sovi tuohon tai noiden yhdistelmä. Mutta en mä tiedä. Kaikkien näköisiä kukkia ja sipuleita on kyllä kokeiltu. Oh. Mistään ei ole niin kuin mitenkään tullut huonoja fiiliksiä. Mm. Mutta ehkä sitä ei nyt osaa edes ajatella, että sitten kun tuolla puutarhamyymälöissä kulkee, niin pystyisi varmaan paljon helpommin luettelemaan, että no en ainakaan tota ottaisi enkä tätä. Niin, ja sitten on paljon semmoisia, mitä ei, esimerkiksi en haluaisi tänne maalle, johtuen vaikka siitä, että ne on kaupunkimaisia kasveja, niin kuin vaikka tuijat, niin en ottaisi tänne. Niin. Mutta en mä niitä inhoa. No ei, ne ei vaan sovellu tänne. Niin. Joo. Ja ehkä yksi semmoinen meidän epäonnistunut aitakokeilu marja-aroniasta. Laitettiin aita, kun se oli niitä vuosia, kun marja-aroniat tuli aika silleen rytinällä Suomeen, niin ei sitä mun mielestä vaan kaunista aitaa tullut. Tai siis mun maku on riittävän tiheetä. Ja marja-aronioista sanotaan, että ne on äärimmäisen niin kuin vitamiinipitoisia ja tosi terveellisiä marjoja ja kannattaisi niin kuin syödä ja muuta. No yritin tehdä omenoittenkin kanssa hilloin. Ei meidän perheelle vaan mennyt alas, että kaikki ei vaan niinku toimi itselle tai. Mutta ei ole. Ei. Suoranaista inhokkikasvia todellakaan. Antaa kaikkien kukkien kukkia. Näin on. Kadutteko jotakin, esimerkiksi kasvia, joka olisi pitänyt istuttaa eri kohtaan tai ei ollenkaan, ja vastaavasti jotain, mitä ette kadu? No, tämä ehkä tuli vastattua tietyllä tavalla tuossa aikaisemmin, että mulla on se maahumala. Että joo, ja maa-artisokka väärässä paikassa. Mm, kyllä. Upea kasvi, mutta pitää todella miettiä, ei tule ajatelleeksi sitä, miten se käyttäytyy, kun se kasvaa ja leviää. Mm. Ja saa nähdä muuten, tuleeko tuosta piparjuuresta seuraava vitsaus, että pitäisi kurittaa sitäkin. No sitä pitää kurittaa, joo. Mikäs tässä tuli se toinen osa kysymystä? Vastaavasti joku. En mä muista enää. Katsotaas. Ollenkaan. Ja vastaavasti jotain, mitä ette kadu. No, mä en kadu juuri minkään kasvin istuttamista, vaikka meilläkin pakko sanoa naapurille terkkuja. Tiedät kyllä. Meidän naapurin mies aina sanoi, että kun teiltä niin kuin tarttuu tämä puutarha-innostus. Ja heillä on, niin kuin, hänellä on semmoinen juttu, että hän niin kuin vaimo-ohjeesta siirtää koko ajan niitä pensaita. Joka vuosi eri paikkaa ja niitä kasveja ja kaivelee ja tonkia ja muuta. Siis tätähän on puutarhanvietto. Ja tämän kommentin hän sanoo kaikilla rakkaudella ja pilkä silmäkulmassa. Mutta siis meilläkin on kokeiltu yhtä sun toista, todettu, että ei tässä, siirretty eri paikkaan. Mieltymykset muuttuu, tarpeet muuttuu. Se, minkälaiseksi puutarha niin kuin muodostuu, niin sehän on jotenkin tosi mielenkiintoinen se prosessi ja monikerroksinen. Ja on, koska toiset kasvaa ja menestyy ja sitten ne alkaa voimaan huonommin ja alkaa kuolla ja rapistua ja tilanne niin kuin muuttuu siinä. On, ja nyt esimerkiksi meillä kun on kaksi paikkaa, niin nyt me taas ollaan ruvettu miettimään sellaisia juttuja, millä me niinku hanskataan kahden paikan ylläpito, että se ei olisi liian työlästä. Ja mutta kyllä mä oon niinku kokenut suurta mielihyvää esimerkiksi noista meidän luumuista, että ne on ollut kyllä hyvät valinnat, kun on istutettu. Joo, ja se mitä mä en kadu on se kasvimäärä, mitä me ollaan laitettu. Ja se aikanaan hyvä vinkki, minkä mä luin jostain puutarhakirjasta, ja kehotan jokaista uutta puutarhuria sen vinkin ottamaan omakseen, että istuta ihan ensimmäisenä ne puut ja pensaat, kun ne kasvaa hitaimmin. Joo. Ja niistä tulee se runsaus. Niin, ja se, mikä oli hyvä, niin nurmikon pinta-alan pienentäminen. Kyllä. Et sitä oli meilläkin kaupungissa aluksi ihan järjettömästi. Meni 3 tuntia, kun sitä ajeli. Ajeli ja
sitten päätettiin tehdä polkuja ja pienentää nurmialaa ja tehdä istutusalueita, niin kaikki muuttui itse asiassa paljon helpommaksi. Joo, ja puutarha kannattaisi miettiä myös sit niinku pystysuuntaisesti, että on tosi kiehtovaa, kun on kasveja, mitkä kasvaa pystysuuntaan. Ja myös asia, mitä en kadu, mitä tietoisesti lähdettiin tekemään, niin me lisättiin ikivihreitä, eli havukasveja, tosi tosi paljon meidän puutarhaa, koska me istuttiin niinku portailla keskellä talvea ja katsottiin, että voi luoja, että tämä piha on niinku ihan tyhjä. No, se oli ihan tasainen. Tasainen sitten sen nurmikon ja matalan kasvillisuuden takia. Mutta nyt se eipä ole enää. Se oli kiva homma. Tulevaisuuden haaveet. Onko toiveissa joku tietty kasvi, pensas tai puu, mitä ei vielä ole? Mikä on ollut haasteellisinta puutarhassa, entä mikä helppoa? No jos mennään, että onko joku puu, pensas tai kasvi. No, mulla on yksi toteutumaton unelma ja mä en niin kuin tiedä, että jääkö se sellaiseksi ja ehkä johtuu sit näistä meikäläisistä kasvuolosuhteista, että mä haluaisin sen tykittävän kukkarunsauden köynnösruusun muodossa. Mm. Joo. Jaloruusu. Siis sellainen, siis että se olisi 2-3 metriä korkea. Kyllä. Semmoinen valtava köynnösruusu, että sitä nyt etitään, että mikä se voisi olla, kun tuntuu, että mikään ei ehdi kasvaa. Mm. Ja kasvu alkaa aina alusta, niin vaikka kuinka on suojattu, niin ei oikein meinaa onnistua. Se olisi kyllä sellainen haave. Mm. Ja itse asiassa ylipäätänsä ehkä haaveet liittyy, noin ruusut on tämmöinen tällä hetkellä tämmöinen niin kuin kiehtova, yrittää opetella sitä ruusujen kanssa pelaamista ja siihen opiskeluun liittyy jossain määrin aika karvaitakin tappioita silleen, että vaikka istutetaan kuinka syvää ja kuinka hyvin ja kuinka huolella. Ja vaikka niin, se kuinka nauttii siitä kesästä ja kasvaa niin se, ja kukoistaa sen kesän. Niin, ensimmäinen talvi on aina sitten tosi, tosi vaikea. Nyt täytyy ihan taas kelata toi jatko. Mikä siinä oli? Onko toiveissa joku tietty kasvi, pensas tai puu, mitä ei vielä ole? Mikä on ollut haasteellisinta puutarhassa, entä mikä helppoa? Mä sanoisin ehkä tälleen haasteellisen ja helppouden yhdistelmänä, koska niissä on mun mielestä molemmat puolet. Et me lähdettiin ainakin tuo kaupunkipuutarhassa, niin kuin se oli tavallaan kuin tyhjä taulu, että se piha oli pelkkää nurmikkoa ja pari omenapuuta, että on niin kuin helppoa ja haasteellista se, että sun pitää muodostaa, voi olla niin kuin vaikeaa muodostaa sellainen visio siitä, että minkälaisen sä haluut siitä, niin kuin tahtotila, tavoitetila, minkälaisen puutarhan sä itsellesi haluut. Se on tietyssä mielessä niin kuin ikään kuin helppoa ja sitten samaan aikaan se on niin kuin vaikeaa. No vaikeaa siitä tekee sen, että kun ei todellakaan tiedä, mikä kasvi menestyy missäkin kohtaa sitä puutarhaa parhaiten. Joo, ei. Ja sitten kun sä teet yhden nurkan, niin sun mielipiteet muuttuu. Kasvit on tosi arvokkaita ja muuta. Mutta sitten toisaalta, kun sulla on semmoinen joku ikään kuin ajatus siitä, niin kyllähän se helpottaa sua sitten myöskin. Ja sitten sanoisin tässäkin ehkä lohdutuksen sanana sen, että prosessista kannattaa nauttia. Ja ikinä se puutarha ei muutenkaan valmis, että tekee yhä asia kerrallaan, niin kyllä se pikkuhiljaa siitä eteenpäin menee. Mutta onko sulla joku? Mä en edes muista, mikä oli kysymys. Se lopullinen kysymys. No. Vielä kerran. No laitetaan vielä kerran tästä. Tulevaisuuden haaveet. Onko toiveissa joku tietty kasvi, pensas tai puu, mitä ei vielä ole? Mikä on ollut haasteellisinta puutarhassa, entä mikä helppoa? Mikä on ollut haasteellisinta puutarhassa tai mikä helppoa? Niin oliko sulla siihen? No joo, kyllä haasteellisinta on se, että pitäisi malttaa antaa aikaa niille istutuksille ja kasveille sopeutua ja juurtua ja
ettei liian nopeasti istuta liian lähekkäin liian montaa asiaa. Sitten niitä saa olla siirtelemässä. Toiset kasvaakin just siinä kohtaa huomattavasti paremmin kuin piti ja toiset taas huonommin. Ja se on siinä se haaste, että se antaa sen ajan niille kasveille kasvaa ja sopeutua ja seuraavana kesänä vasta itse asiassa huomaa, miten siinä kävi talven jälkeen. Niin ja joissakin asioissa semmoinen just se ehkä visio, niin sä näet sen lopputuloksen vaikka vasta 5 vuoden päästä. Niin. On se tosi hankalaa. On se tavallaan. Mä oon esimerkiksi, no joo, tää olisi pitänyt ehkä vastata siitä aikaisemmin tähän kaduttaa kuin joku osastoon. Et kyllä mä kaduttaa ehkä se, että me ei istutettu esimerkiksi jotain 6 aitoja aikanaan pari kohtaa. Niin. Kun mä silloin ajateltiin, että ne kestää niin tajuttoman monta vuotta niin kuin tulla, mutta se oma perspektiivi on pikkasen muuttunut, että 5 vuotta nyt ei ole oikeastaan puutarhommissa ikään kuin ihan hirveästi. Ei, kaikki. Ei ole olemassa pikavoittoja. Jos sä haluat jonkun jutun, niin nää se vaiva. Ja kesäkukat on pikavoittoja. Niitä voi ostaa ja niihin käyttää rahaa mielinmäärin. Joo, ja niillä voi itse asiassa ampua perenä penkitkin näyttävämmän näköiseksi nimimerkillä. On joskus tuunattu näihin perhejuhliin ja muihin. Että... Joo, mutta muuten se on niin kuin hidasta puuhaa ja, ja pitää huomioida se aika. Kyllä. Viehättääkö teitä muiden maiden puutarhatyylit tai inspiroiko se teitä? Esimerkiksi englantilainen cottage garden. No, kotitskaardelainen. No joo, siis meillähän on ollut tuo blogi puutarha49.fi tässä 10 vuotta. Ja enpä muista, onko tuossa YouTube-kanavan esittelyyskin mainittu, että siis meillähän kaupunkipuutarha on nimenomaan kotitskaarden tyyliä. Se eli on sua viehättänyt kyllä aina se on mua ja romuromantiikka. Joo, joo, että et mitä enemmän, niin sen parempi ja mitä runsaammin, niin sitä ihanampaa se on. Ja sit mä tykkään vähän just sellaisesta. Mun mielestä cottage gardenissa on ihanaa, että siinä on, se on silleen kuitenkin luonnonmukaista, että kasvit saa vähän rönsyillä. Mä oon joskus sanonut, että se on semmoinen, että mun unelmapuutarha on semmoinen vähän semmoinen puoli villi viidakko. Että en pystyisi elämään sellaisessa puutarhassa, mikä olisi välttämättä niin kuin japanilainen puutarha. Joo, ei. Minimalismi ei ole tässä mun. Ja sitten toisaalta niin kun mä tykkään kuitenkin, että sen cottage gardeniin kuuluu esimerkiksi muoto puutarhaosioita ja tällaisia, että ikään kuin sen saman teeman ympärillä on niin kuin paljon. Ja siihen kuuluu puutarhan sisustaminen, mistä mä itse aina saarnaan hyvällä tavalla. Siis patsaat, puutarhakalusteet. Koristeet. Elementit. Joo, ja ne pastellissävyt ja kaikki tämmöinen. Kyllä se on hyvin, hyvin minua. Joo, mutta kyllä kun on joskus ulkomaanreissuja tehnyt, niin kyllä mä oon itse huomannut löytäneeni itseni paikallisista kasvitieteellisistä puutarhoista tai jostain ihmettelemässä ja katsomassa ideoita ennen kaikkea. Joo, ja sitten ehkä semmoinen että jos nyt mua inspiroisit myöskin tämmöiset niinku linnojen ja kartanoiden puutarhat, ne on usein tosi muotopuutarhatyyppisiä. Mua kiehtoo siis hienosti leikatut pensasaidat ja vaikka patsaat, viherpatsaat ja näin. Mutta sitten toinen semmoinen ehkä, mikä mua yllätti tuo Keski-Euroopassa parissakin maassa, niin käyty niinku pääkaupungissa olevassa eläintarhassa. Siis siellä on ihan mielettömiä, siis se tavallaan atmosfääri, mikä siellä on. Siellä muratit kiipeilee monessa metrissä ja on sellaista niin kuin luonnonmukaista, että tämmöiset kaupunkialueetkin voi olla tosi, tosi mielenkiintoisia. No itse asiassa kaupunkien kadutkin, jos mennään jollekin, niin on kuvattu paljon myöskin niitä, kun on siis oikeasti vaan portin pielet ja muutama metri matkaa ihan pääovelle, niin se on laitettu niin upeasti, että niissä on ihan hirvittävästi ideoita. Että kyllä ne, siis ette viehättääkö muut, viehättää, mutta ei niin kuin siinä määrin, että niitä tuotaisi sellaisenaan niitä muiden maiden, vaikka japanilaista puutarhaa, niin lähettäisi kokemaan tai tekemään. Mm. Sieltä voi jotain vinkkejä ottaa ja ideoita, mutta
Ehkä se kotitskaaden on meidän juttu kuitenkin. Niin, se on se, mitä me ollaan haluttu itse toteuttaa, vaikka niin kuin fiilistelläänkin ikään kuin muissa olosuhteissa ja nautitaan niiden näkemisestä. Niin. Kyllä. Ja jos saisitte siirtää kuin taikaiskusta toiseen maahan elämänne ja vaikka puutarhanne, mikä maa valikoituisi? Tämä on musta ihan supervaikea. No, jos me nyt siirrettäisiin tätä, niin kyllä mä menisin sinne. Varmaan Ranskaan tai Britteihin. Jonnekin linnan kupeeseen, vanhan linnan puutarhaan, sinne mä itseni sijoittaisin. No joo, mä niin dikkaan näistä englantilaisista kartanoista ja linnoista ja niistä, mut Englannissa on poor weather, niin ehkä en sit kuitenkaan. Et varmaan semmoinen, mihin mä voisin ajatella, että mä siirsäsin, ja sinne jopa voisi siirtyä sitten ikään kuin puutarhakin, jos sekin oli tässä kysymyksessä, niin Ranskan, niin kuin Etelä-Ranskan jonnekin sinne maaseudulle. Jonnekin Viinilaaksoa. Niin, kyllä mä myönnän siis, että mä väliin kattelenkin ihan mielenkiinnosta, että mitä siellä maksaa maalaistalot ja muuta, mutta ei olla kyllä lähdössä nyt. Kiva kuulla. Sitten taas tämmöisiä, mitä eilen puhuttiin tuossa itse asiassa, tuleekin hauskasti tästä mieleen, niin seurattu yhtä YouTube-kanavaa, ja ne on niinku Espanjassa. Niin sitten semmoinen, tiedättekö, semmoinen manjaana ja silleen kaikki on vinksin vonksin niinku, tiedätkö, sähköissä ja putkitöissä ja muista, niin mä en pystyisi. Et Espanjassa olisi varmaan tosi mielenkiintoisia. Siis mahtavat tavallaan kasvuolosuhteet, okei, tosin kuivuus voi olla jo, mutta sitten niinku, että tavallaan sillä, miten se yhteiskunta on rakentunut, on myös mulle niinku merkitystä. Joo. Että vaikka mä en ole niin strikti, että kaiken pitäisi olla pedanttisesti jollakin tavalla tai perfektionisti niin, että asiat pitäisi olla tietyllä mallilla, niin kyllä mä arvostan tällaista tiettyä niinku arjen ennustettavuutta, sanotaanko sitten näin. Ja... Joo. Se oli hankala kysymys, mutta kai me siihen jonkunlainen vastaus saatiin. Haluatteko jakaa jonkun kasvin tuoksuun tai muuhun sellaiseen liittyvän muiston? Tuoksuun liittyvä muisto. No mä en tiedä. On niinku harvoja sellaisia kasveja, minkä tuoksuun mä erityisesti kiinnitän huomiota. Meillä on yksi vanha pensasruusu, mikä on aivan upea. Sitten meillä oli aikanaan pihajasmike, tai pikkujasmike. Se oli ihana, kun sen ohi käveli. Joo. Se oli tosi tosi kiva. Mut niinku omenapuiden tuoksu on yksi mun lempiasia keväällä. Mutta ei ole mitään erityistä. Ja sit niinku... ei, kyllä, mutta toi tuomi, kun se keväällä kukkii ja tuoksuu, niin kyllä siitä tietää ja tulee heti mieleen, että kohta on kesä. Joo. Et se on, kun meillä on se valtava pihatuomi siellä, niin se on niinku joka vuotinen näytelmä. Et siitä niinku tuomen kukinnasta alkaa se kesäkausi. Siitä mulla tulee aina se. Se on ihan totta. Tunne. Joo, tää on niinku oikeesti tosi tosi hyvä kysymys. Mutta tulisiko mulle mieleen sitten joku ihminen tai tapahtuma jostain kasvituoksusta? Mä just yritin miettiä, että tuoksuks mun hääkimppu. Mulla oli orkkideoja. Ei, ja sit mun lempikukka niinku leikkokimppuna. Neilikka. Mut eihän se tuoksu. No ei se oikeastaan tuoksu. Sulla ehkä tulee siitä neilikan ulkonäöstä mieleen. Asioita. Aina kun sä näet neilikoita, niin sä mietit jotain erityistä. Kyllä. Joo. Ehkä mä liitän tuoksut just kans
tilanteisiin tai vuoden aikoihin tai niin. Joku pihasyreenit kun kukkii. Mm. Ei välttämättä kehenkään ihmiseen, ei. Isoäiteihin, isoisiin. Lapsuuteen ehkä vie kielon kukat, niitä me aina poimittiin mun siskonkaan. Joo. Semmoinen pieni, tiedätkö, nyrkis puristettu kimppu, mikä vietiin aina äitille, niin ne oli kieloja. Joo. Sitten oli pari kysymystä, jotka oli vähän sitten jo pois näistä ehkä perinteisemmistä puutarhakyssäreistä. Niin tässä on nyt eka. Onko teillä jotain puutarhatubettajia, joita seuraatte? No mä katson aina kaiken, mä katson aina kaiken, minkä sä raahaat mulle näytille ja esille. Ne on ollut kyllä tosi mielenkiintoisia. Yksihän niistä sijoittui jonnekin Espanjaan ja yksi Ruotsiin ja yksi Italian alpeille. Joo, täytyy sanoa, että mä en edes kaikkien niinku, nimiä muista, mutta ei ne ole varsinaisia puutarhatubettajia. Niin. Et Martin Doulard on siellä Italian alpeilla. Se on muuten vaan komeat maisemat ja lifestyle ja lämmin suositus sille. Se on sellaista rauhallista kamaa. Sitten Roaming Wild Rosie on hollantilaisnainen, joka on asunut pitkään Lontoossa ja muutti sitten Ruotsiin pieneen mökkiin. Ja kunnostaa sitä ja... Niin, että se on ehkä kans tämmönen elämäntapa juttu. Sitten on tää, onko se Little Spanish Farmstead, mitkä on Espanjassa, mistä tulee just mieleen, että se on aivan mahtava mun mielestä. Heillä on tämmönen niinku... Se on oppimismatka, että he niinku on muuttanut sinne, aloittaa hyvin silleen nollasta. Rohkeita kokeiluja ja joo, tekemistä. Ja pyrkii tehdä tämmöisen kauppapuutarha itselleen. Ja tota, se on mielenkiintoinen, mutta sit just siitä mulla on tullut se fiilis niistä yhteiskunta-asioista, että mä kyllä arvostan jollain tavalla kunnon sähköjä sitten kuitenkin ja muuta. No sit mä katson tosi paljon... En mä niinku oikeastaan perinteisiä puutarhakanavia kato ensimmäistäkään. Sitten sulla on jotain niitä jenkkiläisiä. Niin, mä menisin sanoa, että Homestead, erilaiset Homestead-kanavat, missä on siis tämmöistä kotitarveviljelyä, eläimiä, säilöntää, elämistä maaseudulla. Että ne on semmosia, mitkä mulla niinku resonoi. Ja sitten ehkä sekin, mistä aikaisemminkin joskus näissä Q&A-videoissa kysytty, niin mä oon just sanonut, että mä oon hirveen semmonen, mä niinku haen ja katson tarpeeseen. Et nyt esimerkiksi kun meille mietittiin niinku viiriäisiä, että oisko se meidän juttu, niin mun tapa on niinku etsiä, hakea tietoa netin syöväreistä, YouTubesta. Mm. Ja mä niinku sit saatan kuluttaa viikon sen yhden aiheen ikään kuin tiimoilta ja ahmiin ja hankkiin sit kaiken mahdollisen tiedon, mitä niinku järjellisesti voi. Niin sama, jos mä olisin miettimässä jotain uutta kasvia tai mietin jotain, niin mä niinku haen täsmä hakusanoilla. Niin sit mä saatan jonkun aikaa katsoa jotain, mutta No, siinähän niitä jo oli. Joo, siinä jokunen vinkki. Kiinnostaisi tietää, miten teidän videot syntyy. Mistä saatte ideat niihin tai päätätte aiheet, käsikirjoitatteko ne ja... Sen sellaista. Olisi mielenkiintoista kuulla. No niin, mites me tehdään? Mites nämä videot syntyy? No, nämä on kyllä tämmöistä tajunnan virtaa aika usein. On meillä toki käydään keskustelua ja puhutaan, että minkä aiheen ympäriltä olisi mukava kertoa tarinaa. Mutta aihe meillä on, muutenhan tämä olisi ihan päätöntä. Mutta ei sitä kyllä mitenkään. Meidän sanomisia ei kyllä niin kuin ei meillä ole käsikirjoitusta. Meillä ei ole ikinä mitään käsikirjoitusta ja voisi jopa sanoa, että lopullinen video syntyy niin kuin tietyssä mielessä editointipöydällä. Mä en kauheasti niin kuin karsi pois. Ja sitten ehkä meillä on niin kuin vuosien saatossa toki muuttunutkin tämä, että alkuun me tehtiin semmoisia ehkä tosi niin kuin semmoinen määritelty aihe. Mm. Ja nyt nämä on enemmän tämmöisiä episodeista puhutaan niin kuin paljon YouTube-maailmassa, mutta tämmöisiä niin kuin jaksoja ikään kuin, missä
puuhastellaan eri asioiden parissa ja näytetään useampaa. En mä tiedä, olisi tietysti ihan kiva kuulla, että... No ainakin ollaan saatu palautetta, että on jotenkin luonnollista tämä meidän tarinointi ja tarinan eteneminen. Ehkä se johtuu just siitä, että ei ole mitään tarkkaa käsikirjoitusta, että sano sinä noin ja minä sanon näin. Joo, eikä videoilla ole niinku mitään nimeä. Eikä kestoaikaakaan ei, etukäteen. Ei, niin kuin olette huomannut, nehän vaihtelee tosi paljon, 10 minuutista jonnekin tuntiin varmaan se. Joo. Haitari, ja sekin vaan riippuu, että toisilla viikoilla on ikään kuin enemmän tapahtumia ja asioita, ja sitten toisinaan ei välttämättä ole, tai että se aihe tulee, käytyy läpi jostain syystä nopeammin, ja sitten tietysti niin kuin, ihan luonnollista on nyt oman elämän muutkin seikat vaikuttaa siihen, että onko niin kuin aikaa kuvailla. Ja... Niin. Ei ole, mutta siis ihan... Siis tää on ihan hauskaa, että tämä on, niinku, on hassu, että niinku, kuinka tottunut tuolla kameralla höpättely. Kertoo tarinaa ruudun sille puolelle. Niin. Mut ei. Ja mistä me saadaan ideoita ja inspiraatioita? En mä tiedä, mä oon ehkä silleen, onko se sit itsekästä, mutta mä oon jotenkin ajatellut, että me näytetään niitä juttuja, mitä me niinku... Ikään kuin näytetään ja sitten ne kiinnostaa sitä, ketä kiinnostaa, että ei me ainakaan yritetä millään tavalla niinku optimoida tai miettiä, että tämä olisi nyt semmoinen, mikä ihan älyttömästi niinku kiinnostaa. Että täytyy jotenkin ajatella, että tämä on meidän tyyli ja tämä on meidän tapa ja näiden meidän videoiden äärelle hakeutuu sit sellaiset ihmiset, mitä, ketä se kiinnostaa ja et sä voi missään tapauksessa niinku kaikille kaikkea ajatus ei toimi, että mutta älyttömän mukavaahan se on, kun ei ole sitä käsikirjoitusta. Se johtaa äkkiä siihen, että asiat menee ihan eri tavalla kuin sä ehkä ajattelitkaan ja tapahtuu asioita, jotka ei pitäisi tapahtua tai muuta. Että toinen asia johtaa toiseen. Ja... Niin mä en tiedä, siis mä olin jotenkin jopa yllättynyt. Mä en muista, kuka suomalainen tubettaja mainitsi, siis, että hän kirjoitti jokaisen lauseen aina niin kuin videoihinsa. Mm. Ja... Mä en ollut koskaan edes ajatellut, että kukaan ikinä tekisi niin. Siis se ei ole niin mennyt mun ajatusmaailmaa millään tavalla. Mä oon aina ajatellut, että tää on tämmöstä freestylia, mitä heitetään. Ja sittenhän tässä sattuu, niin kuin huomaatte, niin aina välillä kommelluksia ja niin tulee jotain... Sutkautuksia. Niin lohkaisuita, että toinen niin kerää itteensä tuolta puskien takaa. Mutta No näin ne syntyy. Joku aihe meillä on. Sitten me ruvetaan kuvaamaan ja katsotaan, mihin se johtaa. Joo. Mutta toivottavasti pidätte. Niin, ja totta kai otetaan siis aiheita, ehdotuksia aiheesta ja juttuja niin kuin vastaan. Että... Kyllä. Paljonhan me täällä touhutaan sellaista, mitä me ei ole edes koskaan ajateltu, että jotakin siellä kiinnostaa. Mm. Kyllä me tehdään täällä vaikka mitä. Se on ihan totta, joo. Ja... Jotain tulee niin kuin ulos, mitä tulee. Ei aina tiedä itsekään. Ei niin. Sitten se on jännä vaan nähdä. Hyvä kysymys. Joo, erinomainen. Kiitos kysyjälle. Hei, kiitos teille kaikille hurjasti hyvistä kysymyksistä. Kuten huomasitte, aina ei ole ihan helppo vastata. Oli aika yllättäviäkin kysymyksiä. Lähettäkää lisää kysymyksiä. Me yritetään kaivaa vastauksia ja kertoa meidän puutarhahulluudesta ja puutarhaelämästä. Sano säkin nyt jotain. No ollaan sitten molemmat vaan ihan hiljaa. Moi moi!